mehua? Ei. Miksei? On se mehua. Mitä sä sit haluut? Mitä sä haluut? Tässä on mehua. Keltaista mehua. No, anna Kaisan mehut. Noin, anna Kaisan mehuja tuolla. Onko sä juonut niitä sitten? Kuka sulle on antanut? Äiti antanut. Ei äiti antanut. Kuka antoi? Julieko antoi? Äiti antoi. Ei äiti ole sulle sitä antanut. Antoi. En. Teon. Äiti hakee teon. Syö nyt ja juo sille. Jaha, yksi päivä torttu tähän. Kirpikorva. Mikä se oli, Anu? Isiastu. Päälle. Isiastu. Minkä päälle isiastu? Isiastu teho. Mikko otti hämähäkin. Hämähäkin? Mikä otti hämähäkin? Otti hämähäkin, Mikko. Oho. Oi. Oi, oi. Mikko otti nomi. Sinne tuli kakka. Haluu syö. On syvä kala, isi grillas sitä. Jäkkä, tuleeko läpi kaikki? Nukutko Anu hyvät päivikset? Nuku. Näetkö mitä unta? Nää. Mitä unta näet? Niin. Poikkaavat. Aika unta poikkaavat. Pojista näet unta poikkaavat? Unta. Pojasta unta. Kenestä pojasta? Eikö ottanut kuvaa? Isi ottaa kuvaa susta jo. Hymyile tänne meidän kameraan. Hymyile oikein niin, että suu on leveä, hampaat näkyy. Noin, hieno hymy. Naura vähän sitten. Kerros jotain juttuja. Kerro kuinka vanha sä oot. Noi. Anna-Kaita teitoa. Anna-Kaita teitoa pöydällä, niin. Anna-Kaita teitoa pöydällä. Anna-Kaita pelaa. Anna-Kaita pelaa backgammonia vähän, niinkö? Joo. Mennäkö se pelaamaan vähän se? Anu on siellä syö kalaa. Syö ihan. Hieno juttu. Hieno juttu, niin. Anna se. Ota se lappu siitä käteen jälkeen juokse edestä. Ja äitin vuoro siirtää backgammonia.